Vaikkelis moi! Mä oon Saara Saarareinpolun Suomesta. Ja tänään opetan teitä tekemään tämmöisen korun, jonka nimi on Elegant Flower. Ja anteeksi, siis mä en oo tehnyt videoita 2 viikkoon, mutta mulla oli syy tähän. Ja Instagramissa mä kerronkin sen syyn. Joten jos ei seuraa mua siellä, niin kannattaa seurata, koska sinne mä pääosin kerron kaikki juttuja. Myös tähän YouTubeen liittyen. Ja tosiaan en oo julkaissut näitä videoita siis sen takia, koska mun koulussa on jonkunlainen sisäilmaongelma ja mä oon ollut jostakin syystä aika masentunut lähiviikkoina sen takia, koska mulle on tullut siitä sisäilmaongelmasta niinku oireita ja on särkenyt päätä ja kaikkea tämmöstä. Ja musta kun on tultunut, että sillä sisäilmaongelmalle ei tehdä mitään, niin mä oon sitten ollut vähän masentunut eikä oo tehnyt mieli tehdä videoita. Mutta nyt mä oon päässyt vähän yli siitä niin sanotusti masennuksesta ja nyt mä voin niinku taas tehdä vapaasti videoita, mutta toivotaan, että se masennus ei tuu takaisin. Mutta tosiaan ne, jotka seuraa mun toista kanavaa, eli Saara Daniela-kanavaa, niin ne tietää tämän jutun, koska mä siinä sitten My Day-videoilla puhuin tästä. Mutta joo, tämän tekemiseen tuu tarvitsemaan alfaluun lenksuja tänne keskelle, sitten helmiä ja lenksuja näihin sivuihin. Voi käyttää ihan mitä tahansa värejä, mutta tänään mä käytän tumman sinistä ja vaalean sinistä. Sitten tuut tarvitsemaan ainakin 2 klipsiä, ja tänään mä käytän 2 C-klipsiä, mutta myös S-klipsi käy. Ja koska tää on huukoulikoru, niin tää tehdään vain koukulla, eli tuut tarvitsemaan koukun, ja ihan perus metallipäinen koukku käy. Ja tulet myös tarvitsemaan tällaisen metallilangan, joka on laitettu tälleen V-muotoon, ja tämän avulla me sitten laitetaan näitä helmiä noihin lenksuihin. Alhaalta löytyy se lenksumäärä, jota mä käytän, niin kuin, jos mä haluan tehdä kokoranteen kokoisen koron, mutta lenksumäärä aina vaihtelee. Mut tosiaan, kasaa tavarasi ja ei muuta kuin vaan aloitetaan! Aloitetaan vaikkapa sillä, että mä näytän, miten tehdään nämä helmet, tai nämä, ei helmet, vaan tää helmiosa. Ja tänään mä käytän siis näitä pinkkejä alfaluun lenksuja ja sitten ihan vaan tämmösiä tosi tumman violetteja helmiä. Ja tein siis jo 9, eli tein vielä 1, jotta saisin 10. Ja ota siis sun tää metallilanka, joka on laitettu tälle V-muotoiseksi, ja alfaluun lenksu. Ja laita tää alfaluun lenksu tän metallilangan keskelle. Eli näin. Sitten kun se lenksu on siellä, niin ota sun helmi. Ja pujota nää metallilangan molemmat päät tuosta helmestä läpi. Ja sitten vedä vaan alas. Ja ota se sieltä vaan pois. Ja tässä on nyt tää alfaluun lenksu. Nyt tee siis niin monta kun koet tarvitsevasi näitä alfaluun lenksuja. Ja tosiaan tähän koruun käytin 23 alfalenksua. Mutta tää on mulle hieman iso, joten mä suosittelisin, että jos sä oot niinku lapsi, niin käytä noin 20 tai sitten vähän alle tai vähän yli. Mutta tää on tosiaan mulle vähän iso. Elikkäs, tee nää alfalenksut ja tule sitten katsomaan tämä video loppuun asti. Elikkäs, aluksi tehdään tää tavallaan keskiosa, eli tää valkoinen osa, ja tähän kiinnitetään samalla nää alfalenksut. Ja tähän valkoiseen osaan mä käytän tänään tätä sun tumman sinistä. Ota 1 lenksu ja twistaa se kerran koukun päälle. Ja sitten ota vielä 1 lenksu ja vedetään twistaus ton 1 lenksun päälle. Ja palauta molemmat päät koukun päälle. Tämän jälkeen ota vielä 1 lenksu. Vedä nuo lenksut, jotka sun koukun päälle, tuon 1 lenksun päälle. Ja sitten palauta eka lenksu, eli tossa on eka ja tossa toka, niin tämä ensimmäinen takaisin koukun päälle ja sitten sulje. Ja tämä kamera ei suostu tarkentamaan, miksi? Noni, nyt. Ja nyt ota sun ensimmäinen alfalenksu, jossa on tää helmi, ja ota samalla ensimmäinen lenksu pois koukun päältä. Laita tuo alfalenksu koukun päälle ja sulje, eli palauta tuo lenksu takas koukun päälle. Nää nyt vaihtaa tälleen jännästi paikkaa nää lenksut. Ja ota tää viimeinen lenksu ja siirretään vaan tänne keskelle.
Koska sitten ne toiselle puolelle tulee fishtail ja toiselle puolelle tulee perusketjukoru. Ja nyt ota kaksi lenksua, tumman sinistä, vedä kaikesta läpi, palauta ensimmäinen lenksu takas koukun päälle ja sulje. Ja toinen lenksu samalla lailla. Jos sä oot tehnyt mun kititokorun, niin sä osaat tän jo varmaan aika hyvin. Mutta jos et, niin tää saattaa olla sulle vähän vierasta. Mutta kun oot lisännyt kaksi lenksua, niin taas ota ensimmäinen lenksu pois. Koukun päälle alfalenksu. Sulje. Ja heitä alfalenksu koukun pään yli. Ja taas lisätään kaksi. Tää on itse asiassa mun mielestä aika helppo koru, mutta jollekin saattaa olla vaikeeta. Kahden lenksun jälkeen taas eka lenksu pois koukun päältä. Alfalenksu koukun päälle. Sulje. Ja näin. Ja tosiaan tätä nyt sitten jatketaan niin pitkälle, kunnes tää koru on sulle sopivan kokoinen. Tai tää yksi puoli. Eli aina kaksi lenksua, jonka jälkeen tulee alfalenksu. Ja sitten taas kaksi lenksua, alfalenksu, kaksi lenksua, alfalenksu. Näin. Nyt mä oon käyttänyt kaikki mun alfalenksut, jotka mä oon nyt valmistanut. Ja nyt mä vaan otan yhden sinisen lenksun, vedän sen kaikesta läpi ja suljen ihan vaan normaalisti. Eli mun koukun päällä on nyt kaksi lenksua. Sitten mä otan yhden klipsiin ja laitan nämä kaksi lenksua vaan tuohon klipsiin. Nyt tehdään tää värikäs juttu tässä. Ja tähän mä käytän siis vaalean sinistä tänään. Ja tää on periaatteessa aika samanlainen, mitä niinku oli siinä kititokorussa, mutta ei kuitenkaan samanlainen. Elikkäs. Ja mä en tiedä, mä tykkään jotenkin tosi paljon tästä tekniikasta, mutta tää on oikeesti aika sekava selittää ja aika moni itse asiassa on lähettänyt mulle viestiä siitä, että tuo kititokoru ei jostakin syystä onnistunut. Niin tää saattaa olla tässä semmonen pieni haaste. Mutta yritän taas parhaani mukaan selittää. Elikkäs. Tässä fishtailin puolella, kun on näitä lenksuja, niin sä menet tästä silmukasta periaatteessa melkein kokonaan läpi. Näin. Eli periaatteessa kahdesta läpi. Sitten otat tuon fishtailin lenksun, eli fishtailin puolisen lenksun, joka siinä on. Ja vedät sen noin, tuosta vaan läpi. Sitten siitä yksi lenksu läpi ja molemmat päät koukun päälle. Sitten menet tuohon seuraavaan silmukkaan. Siinä se on. Taas kahdesta läpi. Otat tuon fishtailin puoleisen lenksun. Vedät sen tolle ulos. Nyt sun koukun päällä on kolme lenksua. Otat sinisen lenksun. Vedät sen kaikesta läpi. Ja palautat tämän toisen lenksun. Eli tuossa on eka, toka, tämä. Eli nyt me tehdään fishtaili tänne sisemmälle puolelle. Ja tää uloin puoli jää tälleen niinku ketjukoruksi. Taas seuraavaan tähän reikään taikka silmukkaan läpi. Näin. Fishtailin lenksu koukun päälle. Vedetään ulos. Nyt on jo neljä lenksua. Kaikesta läpi. Ja palautetaan tää kolmas YKK tuo. Ja suljetaan. Taas tuosta reiästä läpi. Tuossa on tuo lenksu, joka menet otetaan koukun päälle. Vedetään ulos kaikessa läpi. Ja kolmas lenksu takaisin koukun päälle. Ja suljetaan. Tämä on oikeasti aika helppoa, kunhan tämän vaan ymmärtää. Ja mä toivon, että aika moni teistä sitten ymmärtää, että miten tämä tehdään. Koska aika moni on myös pyytänyt ohjetta tälle. Ja unohdin sanoa, mutta tää on siis minun keksimä koru.
Ja nyt ollaan täällä viimeisellä silmukalla. Ja mennään ihan normaalisti läpi. Otetaan tuo lenksu, vedetään ulos. Ja tehdään tää, mitä me ollaan nyt koko ajan tehty. Ja tämän jälkeen otetaan tästä C-klipsistä tää oikea puoli. Tai jos sä oot vasenkätinen, niin otat tuon vasemman puolen. Se laitetaan koukun päälle, otetaan klipsistä pois. Mut pidä tuosta klipsistä, koska jos sä vedät, niin tuo saattaa niinku lähteä purkantumaan. Ja vedä nyt tää ihan ensimmäinen sininen lenksu kaikesta läpi. Eli näin. Ja palauta sitten tää sininen lenksu takaisin klipsiin. Ja nyt yksi puoli on valmis. Ja nyt tehdään tää toinen puoli aivan samalla lailla. Mut jos joku ei ymmärtänyt tai jos joku kaipaa vielä vähän ohjeistusta, niin mä voin vähän näyttää, että miten tää tehdään. Mutta tää on sitten vähän nopeutettu. Elikkäs. Yksi lenksu koukun päälle twistataan kerran. Aloituslenksu siirretään yhden lenksun päälle ja suljetaan. Sitten yksi lenksu kaikesta läpi. Ja palautetaan koukun päälle ensimmäinen lenksu ja suljetaan. Ja nyt siis lisätään tää alfalenksu. Mutta tää on siis niinku tämä lenksu tässä. Ja varmista, että on niinku näin päin tää sun koru. Ja tää alfalenksun lisäämistapa on tällä kertaa vähän jännempi. Mutta mä en oo vielä keksinyt mitään helpompaa tapaa tai semmoista niinku simppelimpää. Eli käs. Eka lenksu koukun päältä pois. Ja pidä tätä niinku tällä sun koukkukädellä. Sitten mene koukulla näin tuosta alfalenksusta läpi. Ja laita koukun päälle tää sininen lenksu, jota sä äsken pitelit. Sitten tää näyttää tällä hetkellä tosi jännältä. Mutta sininen lenksu tuosta pinkistä lenksusta läpi näin. Ja vaihda automaattisesti näiden lenksujen paikkaa, eli tää menee tälleen keskelle. Sitten taas kaksi lenksua. Vedetään kolmesta läpi, eli kaikesta läpi. Ja koukun päälle eka lenksu. Ja taas kaikesta läpi koukun päälle eka lenksu. Sitten eka lenksu koukun päältä pois pidetään täällä koukkukädellä. Mennään alfalenksusta läpi. Laitetaan koukun päälle takaisin tuo sininen lenksu. Ja vedetään tää sininen lenksu tuosta pinkistä lenksusta läpi. Siinä se nyt taas on. Ja nyt taas lisätään kaksi lenksua. Samalla lailla. Eka lenksu koukun päältä pois. Alfa lenksu koukun päälle. Sininen lenksu takas koukun päälle. Ja se vedetään tuosta pinkistä läpi. Ja taas sama juttu. Varmista vain, että sä oikeasti teet koko ajan tälle toiselle puolelle fishtailia ja toiselle puolelle ketjukorua, koska se on tosi tärkeää. Ja viimeiselle sama juttu. Ja nyt taas yksi sininen lenksu kaikesta läpi ja siihen klipsi. Ja nyt tehdään siis aivan sama juttu tälle toiselle puolelle, mitä tehtiin tolle ekalle puolellekin. Eli lisätään nuo siniset lenksut. Ja tosiaan silmukasta läpi tosta ekasta. Eli ei niinku tästä. Eikä tästä, vaan tuosta. Eli tämä on periaatteessa kolmas. YKK. Tämä. Siitä siis aloitetaan. Otetaan tämä eka fishtail. Fishtail silmukka. Vedetään ulos siitä lenksu läpi. Ja nyt siis jatketaan vaan tätä niin pitkälle, kunnes ollaan päästy tonne ylös asti. Ja tosiaan tämä fishtail tehdään vaan tälle sisemmälle puolelle. Ja tosiaan, jos kuulette jotain tosi jännää tausta ääntä, niin se on mun kissa. Mä en tiedä, miksi se hengittää tolleen tosi raskaasti.
Onko sillä joku ongelma? Kertokaa, että onko teidän kissat niinku hengittänyt tuolla jotenkin jännästi. Jos siellä on siis kissa. Tosiaan tähän viimeiseen silmukkaan, eli tähän ei enää mennä, vaan otetaan tuo lenksu tuosta klipsistä pois kaikesta läpi takaisin klipsiin. Ja nyt tää on valmis! Mä tykkään tosi paljon tästä, siis niinku tosi hieno mun mielestä. Ja tosiaan jos sä haluat, että olisi niinku rannekoro, niin tää vaan laitetaan näin kiinni. Eli tuossa on tuo klipsi, niin se menee tuohon aloituslenksuun juuri sopivasti. Toisella puolella myös. Noin. Mutta tässä oli tämä video ja toivottavasti tykkäsit tästä. Jos sä tykkäsit tästä, niin muista pistää peukut pystyyn. Ja ensi viikolla on tulossa enemmän ohjevideoita, koska pitäähän mulla ladata ne kaikki 2 tai 3 ohjevideota, jotka mulla olisi pitänyt ladata varmaan jo aikaa sitten. Mutta tosiaan, tilatkaa kanava, jos ohjevideot kiinnostaa, ja eipä mulla muuta, joten heippa ja me nähdään seuraavassa videossa.